10 omiin. Matti Omi, mun vuoroni täällä. Omi vuorossa Jänesniemi Elina ohjaajanaan Littoisista ja edellisellä radalla he olivat kolmansia. Valmiina Hitti, Sky, Nelli ja Stet. 35,6. Noin, sanotaan nyt, jätetään sadasosat tällä kertaa pois. Ei Leena kalkulaattorin laskenut niitä. Elina pitää saada, mutta kun tiedetään tämän tytön kyvyt, niin tässä voidaan mennä ihan minne vaan, aivan loistava kontakti. Se oli nopea, varma, hyvä linjaus Keinulle, ei mitään ongelmia. Ja sieltä tullaan varmasti 35, 78. Ja nyt en sano mitään kuulemma.